Päävalmentaja Sami Kapanen, liigakauden alkuun enää hetki aikaa. Minkälaiset fiilikset sulla on itsellesi tällä hetkellä? Fiilikset hyvät. Totta kai vähän odottavat, mutta että hyvät. Ja paljon työtä on mahtunut tähän harjoitusottelukauteen ja se, että me päästään nyt sitten kilvoittelemaan pisteistä, niin kyllä se tuo ison lisän tuohon pelaamiseen. Harjoitusottelukausi meni miten meni, mutta niitä pelejä on turhaa enää sen kummemmin muistella. Minkälaisia juttuja sä viimeisen viikon aikana on kaukalossa tehty, että ollaan iskussa heti liigan avauksessa? Edelleen menty ihan peruspelaamisen kautta ja se, että meillä oli haasteita tuon terveystilanteen kanssa ja sairastupa-lista niin lyhenee, pelaajat on palaamassa kokoonpanoon sitäkin kautta, niin sitä peruspelaamista ollaan jouduttu jauhaa aika paljon, että nämä poissa olleet pelaajat niin pääsee niihin toimintatapoihin kiinni ja saadaan tiettyjä ketjukoostumuksia ja yhteisiä kokemuksia harjoituksissa. Ja kyllä joukkueen vireystilanne näyttää tällä hetkellä niin aika hyvältä. Ketä tuolta sairastuvalta olisi tulossa takaisin kokoonpanoon perjantaina? Kyllä me toivotaan ja odotetaan, että Rissas Jakko ja Palu Sepokki niin olisi kokoonpanossa sitä kautta, niin sentteriosasto niin vahvistuu merkittävästi. Entäpä perjantain sarja-avaus ylipäänsä? Minkälaisia tuntemuksia sinussa herättää uudistettu Niiralan monttu? Kotipelillä sarjakäyntiin ei voisi varmaan parempi alku olla. No, kyllä mä aika innoissani siitä ja tämä hallin sisäinen miljöö niin on muuttunut aika radikaalisti ja paljon hyviä parannuksia ja sitä kautta niin mä luulen, että se ottelun avaustapahtuma ja näin, niin se on vähän uudenlainen, erilainen ja mä luulen, että hallissa on aika hyvä meno ja meininki ja olettaisin, että yleisömääräkin tulee olemaan melko hyvä, että sitä kautta niin me päästään heti urut auki avaamaan kaukkiekko kautta niin meidän rakkaassa Niiralan montussa. Viimeisenä, minkälaista kiekkoa Kalpa tulee tarjoilemaan kotiavauksessa yleisölle? Eiköhän me aika samanlaista kuin viime vuonna, että vauhdikas ja kiekollinen joukkue rohkee tehdä luovia ratkaisuja ja edelleen, että kyllä me halutaan kiekolla pelata ja sitten kun meillä ei ole, niin me ollaan aktiivisia ja koitetaan mahdollisimman nopeasti siihen kiekkoon päästä käsiksi, että se puolustuspelaaminen, että se ei olisi passiivista päinvastoin, että me oltaisiin äärettömän aktiivinen ja sitä kautta niin aiheutettaisiin vastustajalle hankaluuksia. Lasse Lappalainen, harjoitusottelukausi takana ja huomenna hypätään sitten liigapeleihin. Miltä tuntuu tällä hetkellä? Hyvältä tuntuu, että innolla odottaa huomista sarjaa vasta ja täyspöhinä päälle huomenna perjantai-iltana Niiralan montussa. Olet Kalpan kasvatti, mutta et ole vielä tähän mennessä pelannut yhtään miesten peliä Kalpan paidassa. Huomenna luvassa ensimmäinen. Onko yhtään semmoinen jännittynyt fiilis? No tietenkin se vähän jännittää, että ensimmäinen peli Kalpan paidassa ja kasvattaja seurassa, niin Pikku jännitys päällä, niin tulee varmasti hyvä. Minkälaisilla odotuksilla lähdet itse tähän uuteen kauteen? Onko jotain tiettyjä juttuja, mihin haluat kiinnittää huomiota, etenkin näin alkukaudella? No lähinnä sille, että peli lähtee tietysti rullaamaan ja joukkueen etu on tietysti tärkeä, että saa hyvä startti tähän kauden alkuun ja sitä kautta peli toimimaan, niin hyvä tulee siitä silloin. Sarja-avauksessa tarjolla Savon derby. Itse olet savolaisia, niin sytyttääkö pelaamaan enemmän tämmöinen? No en ole vielä eka Savon derby, niin toivottavasti sytyttää huomenna ja ensimmäinen peli, niin kyllä mä uskon, että huomenna on hyvä meininki hallissa ja kova meno tuolla jäällä.